Moikka vaan kaikille! Tänään tulee vähän erilainen video, musta tuntuu, että mä sanon aina tolleen, mutta mä en oo hirveesti, tai mä en tiedä, niin, Genetic Challenge, mutta se on ihan eri. Mä en oo tehnyt ollenkaan tällaisia videoita, missä mä loisin simeä nopeutetusti, tai en mä ihan varma, on mulla jotain similuotivideoita, mutta ei tällaista. Nimittäin tässä videossa mä teen Jeren, ja sitten Jere rakentaa mut, mutta tässä on siis silleen, että mä selostan tämän kokonaan ja sit ihan lopussa mä kysyn Jeren mielipidettä, että näyttääkö tää Jereltä ja tälleen, että silloin pyydetään sitä tänne mikin ääreen, mutta koska se ei nyt halua selostaa itse kun se on rakentanut mut, niin mä tälleen samalla tyylillä kuin se silloin kun Jere rakensi se jonkun talon, niin mä selostin sen, niin nyt mä selostan sitten sen kun Jere rakentaa mut. Mä en oo siis itse nähnyt sitä ollenkaan ja Jere ei oo nähnyt tätä, niin saa nähdä mitä tässä tulee, mutta mä siis tässä alussa nyt yritän vähän Jeren hiuksia ja nenää ja yritän saada sit vähän Jeren näköisen, mutta loppupeleistä ei silleen niinku, no kyllä tää silleen näyttää Jereltä, sillä on sama tyyli, esim. Mä sain sen silmistä ja kulmakarvat on just tollaset tuuheet ja isot, mutta toisaalta mä tos silloin niinku viikset, mutta se ei ehkä ihan noin niinku näkyvät ja sit silloin tos niinku pientä partaa tai sellainen, niin mä en saanut mitään sellaista just saman näköistä ja tässä mä nyt näytin sille silleen niinku, mä halusin kysyä silleen niinku, että mikäköhän väri voisi olla sen hiukset. Se ei silleen periaatteessa haittaa, että se näki millaiset hiukset sille tulee, koska tää ei niinku mitenkään väliä, mut se sanoi, että nää on niinku ehkä lähimpänä, koska siis kun sillä on sellaiset niinku normiruskeat, mut ei liian ruskeat, mut mä en oo nyt varma. Mutta sit mä yritin jotenkin, mä oikeesti vähän väliin juoksin sen niinku eteen ja katoin, että miltä se näyttää, niinku että millaiset sen silmät ja nää kaikki oli, niin mä nyt tässä vähän jotain yritän säätää. Periaatteessa silmät just menee jotenkin tolleen, että sen kulmat sit tulee tohon tolleen. En mä tiedä. Ja sitten vähän korvia erilaisesti. Mutta tätä oli sille ihan kiva tehdä, mutta yllättävän niinku vaikeeta tehdä simistä ihmisen näköinen, koska ei tää kummiskaan tuu aina näyttää silleen just tältä samanlaiselta, mutta no, sit mä siirryin vaatteisiin. Tai itse asiassa, tässä nyt menee hetki, kun mä en tiedä, kun mä päivitin, siis latasin koko mun koneen uudestaan, niin tää nyt näyttää näitä, että niinku, et joo, tämä on uutta ja uutta, kun mä latasin ne lisäosat, niin mua ärsyttää, niin meidän tässä aina välillä painella nämä kaikki silleen, nämä tähdet tai noi pois, koska pakko se on nyt joskus tehdä, koska siinä mikä rakennustilassakin se niinku sanoo mulle niistä kaikista, niinku. Mut joo, Jerellä siis on yleensä, no ei kotona, mutta yleensä niinku pipo päässä, just vaikka me oltais jossain kylässä tai jotain, niin silloin aina pipo tai sitten kesällä lätsä. Niin nyt mä laitoin tuohon pipon, koska silloin tollanen pipo, mutta se on toisaalta se on vähän sellainen niin kuin vaaleen harmaa, että se ei ihan noin tumma ole, eikä se mene tolleen ihan tuolta niin kuin päädystä tolleen samalla lailla kuin tää, mutta tää oli nyt lähiten, niin laitoin sitten tollasen pipon sille päähän. Tässä mä yritän etsiä vaatteita. Jere käyttää tosi paljon huppareita, niin mä sit päädyin huppariin, mutta tää huppari, minkä mä laitan, niin itse asiassa joo, tää on aika saman näköinen mitä silloin on. Noi hihathan on nyt vähän eri väriset, mutta silloin tollasia huppareita. Joten laitoin sitten tollasen hupparin. Ja sitten oli tosi vaikea niin kun päättää, että millaiset housut mä teen tai laitan sille. Joten tässä mä nyt taas joudun tehdä tälleen hienosti. Tässä samalla mä yritän vähän katsoa, että millaiset housut voisi laittaa. Siis käyttää yleensä sellaisia niin kun, vähän sinertäviä farkkuja. Mä en ole itse asiassa varma, kun mä en yhtään muistanut, että kummat tai niin kun, että kumpia farkkuja se käyttää. Että oliko sillä joku sellainen, missä ei ole sellaisia, tiettäkö niin kuin mitä noi jäljet on, mitä tuolla on. Mut mä mun mielestä laitoin noi äskeiset housut kummiskin, koska no, noi oli silleen niinku ihan ok housut, mitkä saattais just, no ehkä se ei kyllä noin kireitä housuja käyttäis, koska, mut tässä siis oikein, kun en ajatellut ladata mitään niinku custom contentia, niin nää nyt on nää vaatteet silleen niinku vähän silleen niin ja näin. Eli niinku voidaan sit katsoa, kun Jere on tehnyt mut, et onko se löytänyt jotain mun tyylisiä vaatteita, tai tälleen, että mä yritän säätää noiden jalkojen kanssa, kun ne näytti niin pieniltä, mutta tässä on nyt vähän, että mä yritän nyt saada vähän sopusuhtaisempaa tosta ja tälleen. Ja sitten Jerehän käyttää aina vansseja. Mä yritin näistä kengistä katsoa, että olisiko täällä niinku jotain niinku erilaisia kenkiä, mutta mä päädyin niinku näihin, mitä täällä nyt on, koska silloin tollaset mustavalkoiset vanssit, just tollaset, onko se slip-on vai mikä sen nimi olikaan, mutta ei täällä ollut niinku mitään muita kenkiä sitten, jotka olisi ollut niinku samantapaisia, niin päädyin sitten niihin, mitä tuolla ihan alhaalla, tai siis nämä peruspelin kengät. Sitten ei mitään koruja tai kelloja tai mitään, kun Jere ei oikein sellaisia käytä, joten sitten siirrytään vaan juhla-asuun. Tästä piti ottaa kaikki kurvit ja tällaiset pois, ja sitten tässä mä olen miettiä, että
niin kuin, että millaisista juhlista on kyse, niin mä en ole ihan varma, mun mielestä, laitoinkohan mä, no mä en ole varma, näistä mikään ei ollut oikein näköinen, koska yleensä just perus silleen, että sitä, mitä suomalaisilla on, kun ne menee johonkin tylihautajaisiin tai johonkin konfisjuhlaan tai jotain tällaisia, mut sit mä olen miettinyt, että koska Jere ei hirveästi tykkää käyttää sitä puvun takkia tai tälleen, että aina kun on ollut jotkut juhlat tai tällaiset, niin se on sit halunnut, ettei laittaisi sitä, mut mä en ole nyt varma sitten, joo mä mun mielestä päädyin vaan niinku, joo, koska silloin tollanen valkoinen sit niinku kauluspaita, niin ja sit siinä on, en mä muista minkä värinen se kravaatti on, joku tumman sininen tyyliin, niin sit mä vaan laitoin ton, ja sit perusfarkut vaan mustat. Ja sit siinä oli jotkut kengät. Ja sit vähän urheiluasua. Laitan tohon ton sama huppariin, koska Jerellä ei oo mitään erikoisia silleen urheilu niinku asu juttua tai tälleen. Et jos se käy tuolla lenkillä munkaan tai tälleen, niin se annottaa huppariin. Ja lökärit itse asiassa ei kyllä, niin no mä laitoin tohon noin yhdet lökärit, mitä se ei oikeastaan ei käytä lenkillä. Mutta tota, laitoin kummiskin, sillä siis on vähän ton tapaset, mut ei ne noin kireet oo. Vaan se käyttää sellaisia perusmustia lökäreitä, mut mä nyt laitoin tolle. Kun silloin vähän ton tapasetkin. Ja sit just yritin etsiä tässä kenkiä, koska saa nähdä millaiset kengät se on laittanut mulle, koska meillä on samanlaiset lenkkikengät. Mä yritin tässä nyt vähän katsoa, että olisiko näissä niinku samoja värejä kuin mun kengissä myös. Mut itse asiassa mä en ole varma, niinku, niin no mä laitan noi kengät. No saa nähdä millaiset kengät se sit mulle laittaa urheiluasuun. Katsotaan. Ja sit tässä mä nyt vähän muuttelin tätä. Tää ei siis nyt edes näytä silleen periaatteessa ihan kropalta, koska en osaa niinku Simsissä mitenkään laittaa mitään. Mutta ja sit nyt on bileasu. Ja mä tässäkin vähän mietin, että millaisen mä voisin laittaa. Mut sit me oltiin vähän aikaa sitten ostoksilla, niin Jere osti sellaisen tota, niinku mustan kauluspaidan, niin mä täältä nyt yritin etsiä sellaista, ja sitten mä löysin tota, no toi tää tässä, laitan ton mustan kauluspaidan, se ei kyllä tolleen pidä koskaan hihoja, mutta ei täällä nyt mitään parempaa ollut, eikä sillä kyllä niinku, jos se mennään jonnekin synttäreille tai johonkin tällaisiin, niin ei se kyllä kravaattia laita, mutta tää oli tällainen perussiisti, ja yleensä se laittaa just juhliin niinku samat farkut, mitä se yleensä käyttää, ja sit mä laitoin vaan ne vanssin näköiset kengät, ja sitten tuleekin enää nämä uimahousut, mä en oikeesti muistanut, minkä väristä uimahousut on, niin mun piti kysyä, kun siis me ostettiin Mallorcalta uudet uimahousut sille, kun se ei ottanut mukaan niitä. Ja sit mä ajattelin vielä tähän pienen lisäyksen, että me laitetaan tänne luonteenpiirteet. Ja mä tässä nyt mietin sille, että mikä voisi olla niinku Jeren luonteenpiirre tai niinku tavoite tai silleen. Niin kun sillä on kumminkin silleen, niinku, en mä tiedä, niinku mä just mietin silleen, että rakkaus tai niinku perhe. Niin sit mä laitoin vaan onnellinen suurperhe. Ja sit mä laitoin, että Jere on itsevarma. Ja sit mä laitoin, että se on nero. Ja sitten perfektionisti, koska sellaisia me molemmat ollaan. Saa nähdä, mitä se laittoi mulle luonteenpiirteisiin, mutta tota, tässä on nyt valmis Jere. Ihan lopussa mä pyydän sen katsomaan tämän mielipiteen, niin katsotaan sitä ihan lopussa vielä silleen niinku. Okei, sit tuleekin Jere tähän näin. Muistakaa, että Jere ei sitten hirveesti oo tota rakennellut tai tehnyt näitä simeä, kun vaan pari kertaa, mutta saa nyt nähdä, mua mielenkiinnolla odotan niinku, että mitä tästä tulee. Joo, punaiset hiukset laittoi mulle ja nyt yrittää tässä katsoa, että millainen olisi mun hiustyyli. Laittaakohan sitä tän? Mä yleensä pidän just hiuksia nykyään kiinni. Joo, se laittoi noin. Ja yleensä, tai no en yleensä, mutta joskus jos mä jaksan, niin mä teen tollasia niinku lettejä kanssa päähän, joten toi on aika osuva vaihtoehto. Tässä vaihtaa mun kulmien väriä, koska mun kulmathan ei ole punaiset. Sitten se katsoo tästä mun silmiin. Voi ihana katsoa. Saa nähdä, että tekikö noita yksityiskohtia ollenkaan. Mä sanoin sille, että se pystyy kans tehdä tolleen, mutta joo, laitti siniset silmät. Oh my god. Tätä on hauska katsoa. Joo, sitten se laittaakohan se mulle niinku, okei, joo, joo, se käytti näitä, joo, se katsoo tässä mun huuli, olenko hymyileväinen. Mulla itse asiassa, joo, mulla on pienempi tää ylähuuli, tässä se tai mun nenää, vähän poskipäitä, yrittääkö se korviin laittaa, katsoa nyt, mitä se tekee, jotain mun nenää säätää. Oh god, onkohan mulla, no ei mulla hirveän iso nenää varmaan sen mielestä on. Sitten se koko ajan vahingossa tota kroppaa muuta äsken vaihteli. Mut joo, okei, naama on valmis. Laittaako se, joo, se laittaa mulle meikkiä. Ai niin, nyt tässä on nää tähdet näissä jokaisissa, mut ei niitä oikein voi vaihtaa, mutta tota,
Tästä tulee meikki, se ei muuten varmaan, laittokaan se ei varmaan tuolta sivusta. Okei, okay, joo, se laittoi vaan tuollaisen perusmeikin, joo. Mä olisin halunnut, että se olisi laittanut mulle tummaa huulipunaa, kun en mä käytä tuollaista tumman punasta kyllä, mutta ei se haittaa, eikä se hirveästi kyllä vaihtanut tuota meikkiä, koska kyllähän mulla on luomiväri yleensä aina ja tälleen, mutta ei se haittaa, ei ne miehet sellaisia huomioon, jos sulla on jotain luomiväriä. Mut joo, sitten tässä se jotain säätää vaatteita, se kysyi multa samaan aikaan neuvoa, ja mä yritin neuvoa ilman, että mä en katso näitä. Mut nyt mua odotan mielenkiinnolla, että minkä paidan se mulle valitsee, koska se sanoi, että eihän täällä ole mitään niinku hyvää paitaa, joten saa nähdä, mitä se täällä kattoo. Tai että millaiset housut se laittaa mulle. Tää on niin mielenkiintoista. Mä en nyt viitti ollenkaan silleen mitenkään leikellä tätä videoa. Mä nyt höpötän niin kauan, kunnes se täällä jotain tekee, koska mä en pysty oikein leikellä tätä videoa nyt etukäteen, koska muuten mä näkisin tämän lopputuloksen. Joten mun täytyy nyt vaan höpötellä tässä jotain turhaa samaan aikaan, kun se täällä rakentelee. Mut jos se laittaa mulle noi farkut. Mä tykkään itekin noista farkeista ihan sikan. Mut tollaset perusmustat farkut. Mullahan on tollaset farkut, mut niissä on polvissa reijät, mutta sellaisia ei siis ollu. Ja mitäköhän se sitten tekee? Laittaako se mulle korvikset? Joo, mulla on tollaset korvikset itse asiassa. Joo, ainakin tuli oikeanlaiset korvakorut sinne. Toi kyllä silleen pikkasen näyttää multa, mutta tosi vaikea, jos Simsissä on kyllä tehdä näitä. Arkiasusit jäi tollaseksi näköjään, että siihen jäi toi paita, mikä sillä oli. No, musta paita, mä pukeudun aina mustaa. Etkä sä laita mulle juula-asuksi Oh my god. Jättääkö se mulle ton mekon? No, ihan ok. Saa nähdä. Joo, sitten vähän laittaako se mulle jo samat korvikset? Ei vai joo, ei. En mä tiedä. Joo, okei. Okay. Sitten se laittaako se mulle korkkarit? Varmaan joo. Okei, okay, se jätti mulle tollasen perusmusta. No mä en tiedä, onko tää niinku, kun mulla on tää tässä toisella näytöllä, niin toi näyttää rusehtavalta mekolta, mutta se saattaa myös olla vähän musta tai ruskeammahan varmaan, mutta ihan ok mekko, mutta en kyllä käyttäisi tollaista mekkoa, mutta joo, sitten tulee urheiluasu. Toi on hieno paita ja hienot housut, ja katsotaan millaiset kengät se muuten laittaa mulle. Nyt se vaan painelee täältä näitä. Katsotaan millaista se löytää, se varmaan yrittää katsoa oransseja kenkiä vai päätyykö se, laittaako se, okei joo, laittaa vaan valkoiseksi. Ei se hirveästi jaksanut miettiä noita, niinku, mutta joo, toi urheiluasu on hyvä, koska tässä on tosi vaikea kyllä etsiä niinku mitään. Se kysyi multa, että mitkä housut mä laitan sulle, tai niinku, että missä sä nukut, tai silleen. Sitten mä vaan sanoin, no niinku, ihan niinku vaan rintsikat ja pikkarit, vai laittakaa se mulle paidan, koska välillä mä käytän sen T-paitaa. Katsotaan, mitä se laittaa. Kun se multa kysyi, niinku, että mitä se laittaa. Okei, se laittoi mulle tollaset pitsiankkarit. Joo. Siinä on T-paita päällä, joo. Toi on itse asiassa aika niinku silleen realistinen, että välillä mä lainaan just sen T-paitaa. Sitten tulee bileasu. Saa nähdä, millaisen niinku bileasun se tekee. Tekeeköhän se sellaisen, niinku, että mennäänkö me johonkin niinku juhliin vai baariin. Mulla itse asiassa on vähän ton tapanen paita, paitsi siinä ei mene kyllä vetoketju tossa. Mut ehkä se laittaa vaan jonkun. Katsotaan. Vai laittaakohan se noi perusparkut vai mitä se tekee? Katsotaan. Noi itse asiassa ihan kivat housut. Okei, se jättää noi. Noi on ihan sairaan kivan näköiset. Voisin itse asiassa kyllä lähteä tolleen bilettämään, koska noi on tosi kivat. Ja siis oikeesti musta tuntuu, että Jere on yllättävän hyvin niin kuin onnistunut tässä, koska tää on tosi hyvin tehty. Paitsi ainoastaan se, että niin kuin se juhlamekko oli vähän sellainen, niin kuin, että ehkä jotain parempaa olisi voinut, niin kuin, tai se ei ihan ollut mun mieleen, mutta oikeesti ihan sairaan hieno asu. Mä en kestä. Laittaakohan, eikö niin, kun tää nollaa aina, nyt se laittaa mulle kans varmaan bileasun korvikset. Millaisetkohan se laittaa? Laittaakohan se riippukorvikset, joo. Mä ennen käytin tosi paljon tollasia korviksia, mutta nykyään mulla on aina jotain nappikorviksia, mutta vähän vaihtelua. Sitten enää puuttuu uimaa, sun laittaakohan se mulle jotain muuten käsikoroja. Yleensä mä kyllä käytän käsikoroja. Tai silleen niin kuin just jossain juhlissa, joo. Okei, okay. Ja sitten tulee, aini Jere ei muuten sitten ollenkaan muuttanut tätä kroppaa. Se sanoi, että se oli ihan tarpeeksi hyvä, niin se ei muuttanut tätä sitten ollenkaan. Mutta ei se haittaa. Ja sitten tässä nyt tulee perusuikkarit. Mulla on just tällaiset mustat uikkarit, ja se laittoi mulle sitten mustat uikkarit. Toi alaosa on kyllä vähän eri, mitä mulla on, mutta haluaisin tollasen. Tai mä haluaisin sellaisen niin kuin pitkävartisen alaosan, mutta joo, nyt se vaan jotain säätää mun reisiin. Okei. Okay. Mut joo, tässä siis on nyt tämä
ihan valmiina. Tästä tuli oikeesti ihan sairaan hyvä. Siis en olisi niinku, siis joo, mä pukeudun aina mustaan kyllä, niinku, ja mulla on itse asiassa, sä laittu muuten samat kengät mulle. Mulla on nimittäin kans mustat vanssit, paitsi nyt talvella mä käytän nilkkurei, mut siis ihan sairaan hyvä oikeesti. Tää paitakin, mulla on yksi tollanen peplum paita, mut mä en oo nyt kyllä pitkään aikaa sitä käyttänyt. Sit sä laittoi tän tälleen, että mä en näe sitä, kun mä sanoin, vai vaihtaako se vielä jotain? Eiku joo, mä sanoin silleen, että laittaa tän tälleen, että mä en näe ollenkaan. Mutta sitten mä unohin, että piti vielä luonteenpiirteet tehdä, eli nytten Jere sit laittaa mulle vielä nämä luonteenpiirteet. Eli mä odotan innolla, mitä se laittaa mulle. Katsotaan, perhe. Katsotaan, oh my god, oh my god, oh my god, se laittoi saman, oh my god. Niinku goals oikeesti. Voi ei, meillä on sama unelma. Sitten piirteet, mitäkään se laittaa. Hei, oh my god, itsevarma. Oh my god. Mitä ihmettä. Oh my god. Meillä on samat. Mut se ei laittaa, että mä oon nero, koska mä en oo nero sotta. Oh my god, joo. Älä, onks mä niin sotta pytty? Oikeesti mä kyllä oon. Oh my god, okei, se jätti noin. Siis oh my god, meillä meni ihan sairaan hyvin ne luonteenpiirteet, me ollaan niin samanlaisia oikeesti. Mut hei, tässä oli tää video, mä vielä tähän loppuun näytän nää simit teille. Mä pyydän itsessä nyt Jeren sitten tänne kattoo vielä nää. Mä itseasiassa kuvaan tähän vielä sellaisen pätkän, missä mä sit näytän sille kai nää. Eiku itseasiassa mä voisin laittaa sen siihen. No ihan sama, skipataan vaan suoraan siihen, että Jere on tässä ja mä esittelen tän tyypin. Ja sit mä voisin kysyä vähän niinku, että oliks se vaikea tehdä toi mun tyyppi ja tälleen. Okei, eli tässä nyt on Jere tämä tyyppi. Näyttääks tää sulta? Älä naura. Ei edes lähellekään. No, se Simsis on tosi vaikea tehdä. Sä näytät nuoremmalta ja näyttää vanhemmalta sulta. Onks tää, sä käytät tällaista hupparia, sul on tällainen huppari. Paitsi hihat on vaan eri väriset. Ja no, sul oli yhdet housut, missä oli tollasii ihan sairaan vaikea etsiä. Ja sitten, kato nää kengät. Sä laitat mulle samat kengät. Ei mulla on noin lyhkisiä housuja. No ei niin, mutta täällä on vaikee. Eikä mä käytä noin tiukkoja. No en niin, ja mä sanoin siinä videolla, kun mä tein. Mutta kato, sä laitat samat kengät mulle. Puhvelit. Vanssit. Sitten mä näytän, no tää juhlaasu, koska sulla on valkoinen kauluspaita. Sä et koskaan halua käyttää puvun takkiin. Joo. Eli tällainen perus... Mä en... Mulla on violetti kravaattia kyllä. Mutta... Toi on sininen. Sininen? Toi on no sininen. Ei ole. Onhaa. Sitten urheiluasu. Tiedätkö sulla ne harmaat? Mutta ne roikkuu täällä. Ei, ne roikkuu täällä. Mä tiedän, sä et urheile ne päällä, mutta mä laitoin nää, koska ne on hienommat. Ja sitten on noi kengät. Ja sama huppari, koska sä tuut aina samas. Sitten mä oon tässä sun... Oh, mä unoin, mä laitoin sulle tossut. Mä vasta nyt huomasin. Se oli vahinko. Ja sitten mä laitoin bileasuksi... tai tiedätkö, että jos me mennään johonkin synttäreille tyyliin. Mutta kravaatti ei saa pois, mutta sä ostit sen uudempaan. Ja sitten no... Nää näyttää muuten vähän sinertäviltä, mutta ihan sama, siinä on jotkut tollaset. Ja sitten täällä on, sä laitat mulle saman tavoitteen. Sä laitat onnellinen suurperhe, aika niinku koalas. Mä laitan, että suurperhe, enkä laittanut. Sä laitoit tän mulle, laitoit. Tää on tää kotihiiri juttu. Se on niinku sama. Mut sit sä oot nero, sä oot oikeesti, sä oot fiksu. Ja sit sä laitat itse varmaan ja perfektionisti. Ja me molemmat laitettiin toisille, me nää niinku aika silleen koalas. Sitten, nyt mä kerron, että oliks vaikea tehdä mut. No aika helppo. Niin. Ja nappiin meni. Nappiin meni, joo. Ainoa asia. No, toi itse asiassa hyvä, mulla on samanlaiset melkein noi kengät, paitsi niissä on vaan narut, koska mä en oo ostanut. Onko se slip-on? En mä tiedä. Mut joo, tää näyttää multa, mut varmaan aika vaikea tehdä naama, mut minkä takia sä et laittanut? Vähän nenää niinku, vaan. Sä katsoit meihin, eikö laitat sä luomiväriä? Et kun sä vaan katsoit tästä, sä sitten, että sä voi nyt täältä painaa niinku esim. Täältä luomiväriä, koska... Mähän käytän nykyään. Ja sä et laittanut mulle sitä nurmihuulipunaa. Mä en käytä tuollaista punaista enää. Mä käytän sitä liilaa. Mut joo, tää on ainoa. Tää on ainoa. Oli paras niistä. No eikä ollut. No, ei ollut. Tää on mun lempimekkona. Mutta en mä nyt tuollaista oikeesti käyttää. Oli paras noista mun mielestä. No täällä on kyllä tosi vähän näitä. Niin. Itse asiassa, kun sä olisit tuonut niin. No näitä on tosi vähän. Ja miksi täällä ei ole enää paitaa päällä? Niin, joo. Sitten urheilasu, tää on tosi hyvä. Mä haluaisin tollaset lökärit.
Ja sitten uniasu. No sä kysyit multa, mä nukun aina sun teepaidas. Tää on ihan sairaan hieno. Siis niinku mä haluisin tollaset farkut. Ja tää on ihan sika hieno oikeesti. Mä en kestä. Kiitos, sitten kiitos. Mulla on tällaiset uikkarit. Paitsi ne ei oo näin niinku isot noi yläosat. Joo, no. Hyvin meni. Ja aini sä laitoit. Nää oli samat, paitsi että sä laitoit, että mä oon sottapytty. No niin mä oonkin vähän sottapytty. Mutta tässä oli tää video. Toivottavasti tykkäsitte. Saatte antaa kommentteja, mitä voisi tehdä seuraavaksi. Dislike. Laittakaa likeä, jos haluatte jäädä vielä joskus mun videoille. Meillä on vähän jäänyt se Boyfriend Challenge, mutta vois kyllä tehdä sitä joskus lisää. Mutta me nähdään ensi videon parissa. Toivottavasti tykkäsitte. Moi moi. Moi. Kiva.